Hei, meillä on ilo esitellä sinulle uusi päivitetty versio Passerin laskutus- ja myyntireskontraohjelmasta. Ohjelman avulla laskutuksesi on aina ajan tasalla. Ohjelma soveltuu niin pienyrityksille, ammatinharjoittajille kuin yhdistyksille. Ja mikä parasta, ohjelman avulla yrityksesi euroaikaan siirtyminen on varmistettu. Ennen yritykseni laskutus oli todella sekavaa ja enemmänkin epämääräisten muistilappujen, mappien ja kortistojen varassa. Mutta nyt koko laskutukseni on hyvässä järjestyksessä tietokoneella. Ohjelman asennus on helppoa, sillä ohjelma sisältää täydelliset ja yksityiskohtaiset ohjeet sen asennuksesta sekä käytöstä. Näyttäisitkö meille hieman tarkemmin, miten laskutus Passerin avulla tapahtuu? Passerin avulla voit hoitaa yrityksesi kaiken laskutuksen todella helposti. Aluksi syötät ohjelmistoon yrityksesi tiedot, kaupparekisteritiedot, Y-tunnuksen, pankkiyhteytesi ja niin edelleen. Sen jälkeen voit laatia laskun tai muokata sitä lisäämällä vaikka toimitus- ja maksuehdot. Suomen markka poistuu käytöstä ja siirrymme euroihin. Voiko ohjelmalla laskuttaa myös euroina? Totta kai. Ohjelman avulla voit laatia laskun markkoina tai juuri euroina. Ja kun markat poistuvat käytöstä, voit siirtyä lopullisesti euroihin. Valuuttarekisterin avulla minkä tahansa valuutan käyttö laskutuksessasi on mahdollista. Entä voinko laskuttaa samanaikaisesti useampia tuotteita? Kyllä vain. Tuotehaun avulla voit sijoittaa samanaikaisesti useampia tuotteita laskuusi. Ohjelma hakee sinulle automaattisesti eräpäivän ja hinnan voit halutessasi määrätä joko verollisena tai verottomana. Laskun uudelleen muokkaaminen on vaivatonta ja muutoksesi päivittyvät automaattisesti ohjelmistoon. Näin laskutuksesi on aina ajan tasalla ja helposti seurattavissa. Voit myös laatia maksukehoituksia, joissa on nyt mukana myös huomautuskulut sekä viivästyskorot. Ja kirjanpitoa ajatellen on hienoa, että uudessa päivitetyssä versiossa laskuja laadittaessa on mahdollista tehdä rivikohtainen tiliöinti. Vaatiiko ohjelma erityisen printerin laskujen tulostamista varten? Ei todellakaan. Voit tulostaa laskut aivan tavalliselle blankolle paperille. Laskuun voit helposti lisätä yrityksesi logon, ja jos sinulla on laserprintteri, ohjelma tulostaa laskusi myös viivakoodin. Yhtä helposti voit tulostaa listan vaikka avoimista laskuista tai asiakkaittesi osoite- ja puhelinluettelon. Eikös Passerin avulla ole helppo seurata myös tuote- ja asiakasrekisteriä? Kyllä vain. Asiakas- ja tuoterekisterikortistoon mahtuu 30 000 korttia. Kortistoon voit milloin vain muuttaa, lisätä tai poistaa tietoja. Ohjelmiston avulla on myös helppo seurata laskutustasi eri ajanjaksoina. Valitset vain haluamasi ajanjakson ja voit tulostaa kaikki laskusi tältä ajanjaksolta, myös graafisessa muodossa. Vuosivertailun avulla voit verrata eri vuosien laskutusta. Passerin avulla on siis todella helppo seurata maksuvirtaa yrityksessäsi ja kirjata maksusuorituksia. Laskun korjaaminen ja tietojen muuttaminen on tästä eteenpäin todella helppoa. Laskun voit tulostaa näytölle tai aivan tavalliselle blankolle paperille. Laskun voit tulostaa myös yrityksesi logon ja viivakoodin. Ja mikä parasta, euroihin siirtyminen ei enää ole ongelma, kun sinulla on Passeli laskutus- ja myyntireskontraohjelma. Näin on. Passelin avulla yrityksesi on helppo siirtyä lopullisesti eurojen käyttöön. Ja koko yrityksesi laskutus on tietokoneella hyvässä järjestyksessä ja helposti seurattavissa. Nyt on oikea aika laittaa yrityksesi laskutus ajan tasalle. Tilaamalla Passeli laskutus- ja myyntireskontraohjelman yrityksesi laskutus on aina järjestyksessä ja valmis euroaikaan. Soita nyt ruudussa näkyvään numeroon ja tilaa Passeli laskutus- ja myyntireskontraohjelma hintaan 650 markkaa. Tai jos olet jo Passelin käyttäjä, tilaa vanhaan ohjelmaasi uusi päivitys hintaan 350 markkaa.